Matkalla mukana sarjan toisen jakson aika. Me ollaan nyt Rintajoopin autoliikkeen Vantaan Airportin myymälässä ja eiköhän täältä meille joku auto löydy. Ja tällä kertaa seuraajat saivat valita, että minkä merkkisellä autolla me lähdetään ajelemaan. Ja sieltä valikoitui sitten BMW-autoksi. Ja lähdetään katsoa vähän tarkemmin, että minkälainen auto on kyseessä. Morjesta. Moro moro. Sulla oli meille täällä auto varattu. Joo. Meillä valikoitu tänään tämmönen 740 plug-in hybrid BMW ministeritasoauto. Se on aikamoinen laiva. Se on. Siellä on hyvät jalkatilat, mahtuu perhekyytiin. Haluatko hyppää sinne auton kyytiin, niin joo, katsellaan vähän, että mitä sieltä autosta löytyy. Lähdetään katsomaan. Makeet nää valaistuu. Joo. Löytyy valaistuu kynnyslista. Muun muassa huomasit ne heti kättelyssä. Joo. Varusteet löytyy ihan joka lähtöön. On soft close ovet, täysin sähkösäätöiset penkit, panoraamakattoa. Sitten tässä on semmoinen hauska ominaisuus, että on wifi hotspotti, pystyy takapenkille jakaa vaikka läppäriä sitten okay. Netti. Tää on kyllä aika rennonoloinen. Joo, penkissä on säätöjä joka suuntaan ja löytyy tuo head-up display, näkee nopeuden ja nopeusrajoitukset sitten tuot tuulilasista. Okei. Okay. Niin mistä se heijastaa sen? Joo, se okay. Lähtee kun painetaan auto käyntiin. Niin. Niin, okei, okay, se heijastaa sen. Kyllä. Sitten navigointi löytyy, digimittari. Ja sitten tässä on monteeri ajomoodi, saa vähän sporttisempaa vehjettä. Sitten on joka päivä se ajo komforttiin ja sitten jos haluaa ekologisesti ajella, niin Eco Pro, niin ajaa mahdollisimman paljon sähköä. Okay. Kuluttaa mahdollisimman vähän polttoaineita. Niin. Olisitko halunnut lähteä ihan maantielle tätä kokeilemaan? Joo, mä lähden ottaa vähän testailemaan ja ottaa meidän vieraan kyytiin. Niin mä uskon, että sekin kyllä innostuu tästä. Toi takapenkki näyttääkö niin kivalta, että mä en tiedä, haluatko mennä sinne istumaan. Kyllä se kannattaa. Ministerin paikalle hyppää kyyti. Siellä pystyy vaikka läppäri pelaamaan. Se on vähän epäkätevä haaste. Käytän nyt päätä. Nyt onkin saatu kiesi alle niin sanotusti. Tää on aika huikea. Huikea vekotin. Mä ymmärrän, että miksi ne ministerit menee tämmöisillä. Ihana tämmönen pehmeä tasainen kyyti. Siellä Lassekin istuisi kovin mielellään tuolla takana Niklas Kuskin ajaessa. Mutta nyt päästään kyllä itse myös ajamaan. Lähdetään hakemaan meidän vierasta. Meidän vieras on tänään Aleksi B. Virolainen, vanha Havun pelaaja, nykyään sitten OG-riveissä, välillä käväs Ensessä. Ja mä veikkaan, että Aleksi dikkaa tästä vehkeestä kans. Ja mä uskon, että meille tulee hauska kruisailu ja jutustelu Aleksin kanssa. Pakko kyllä sanoa, että tää penkki on kyllä niinku... Täällä ajaisi pidemmänkin matka.
tervetuloa Aleksi Virolainen vihdoin. Kiitos. Kiva nähdä. Pitkästä aikaa. Milloin me ollaan nähty viimeksi? En kyllä edes muista. Mä kävin sun kanssa syömässä joskus. Milloin kanssa? Puoli vuotta sitten. Onks sit niin kauan? No, ehkä. On sit kyllä. Ennen jouluahan se tyyli oli. Niin, jotain sellaista. Helposti ennen joulua. Niin. On se puoli vuotta sellainen. Mä tulin hakea sua tällaiselle BMW 740. Tää on ministeritason Bemari. Ehkä sen takia, että tultiin tämmöstä. Jatkaa vähän niinku Suomen CSK-ministeri. Mm. Pitää olla ministeritason auto sit. Mut en mä tiedä. Lähdetään juttelemaan jutuista. Milloin oli sun eka vaikka HLTV-peli? Okei. Missä joukkueessa se oli? Mä uskoisin, että mun eka HLTV-peli oli tämmöisissä King of Nordic-peleissä, jos mä muistan oikein. Eli ne oli siis semmosia tyyliin, että joka perjantai, ei vaan, joskus keskellä viikkoa aina oli, ja nyt on muuten 2015. Joo. Vai 2016? Joo, no 2015. Mun mielestä Niklas tarkisteli noita backgroundeja, että 2015 olit 18, eikö näin? Joo, 2015 olin 18, tai just 17-18. Ja keskellä viikkoa oli semmoset karsinnat aina, oliko siinä nyt Ruotsi, Norja, Suomi, Tanska. Muista, miten nämä meni. Mutta King of Nordic oli sen turnauksen nimi, sitten oli aina niinku omat karsinnat joka maalla. Sitten sen viikon karsinnan voittajat pelasi sit perjantaina. Oliko se nyt best of ykkösen jokaista vastaan? Mutta mä en muista edes, olinkohan mä sillä... Meillä oli joku joukkue, missä oli... Olikohan siellä Mietin, niinku, ketkä pelaa tällä hetkellä vielä. Niin saattoi olla Uli tai... Ei ollut kyllä Piatola siinä vaiheessa, mutta muuten näin, niin pelattiin sitä King of Nordicia ja ne oli ne mun ekat HLTV-pelit ja sen jälkeen seuraavat HLTV-pelit tuli vissiin suomilaneilta. Olikohan Jessembly tai sitten joku mikä Landrek. Mikä joukkue se silloin oli? Vitsi, kun mä en muista, kun ne noita tägei riitti, mutta mä en muista, että mikä meidän tägi silloin oli. Pelasinko mä ihan hetken skitlitenä, en mun mielestä. Saatto olla rekursive. Joo. Jotain tämmösiä. Mä en muista näitä tägejä nyt niin paljon, että millä me pelattiin just silloin, mutta oikeastaan just nää suomilanit. Suomilanit ja King of Nordicit oli mun ekat HLTV-pelit varmaankin. Joo. Ja sit sä menit jossain vaiheessa silloin ekaa kertaa enseen. Sun eka reissu ensessä, eiks niin? Joo. Tää oli 2016, tämän mä kyllä aina muistan. Joo. Eli 2016 mulla oli tryout-sopimus ensessä. Okei. Ja te kävitte silloin siellä, oliks ne tavallaan ne epäviralliset tai viralliset MM-kisat kai? Jollain tasolla, mutta missä maassa ne nyt olikaan silloin? Olihan siisti auto tossa näitä mulle. Mitä? Olihan siisti auto tossa vastaan tulleiden kaista. Meni jo. Sanohan vielä nyt uudestaan, mä menin, olin jo huomismaailma. Niin, eli te kävitte niissä NS-virallisissa tai liittojen järjestämissä MM-kisoissa. Maailmojen mestaruuksissa. Niin missä maassa ne oli silloin? Jakartassa, Indonesiassa. Joo. Ja siellä te voititte, eikö niin? Joo, voitettiin Tyloo PO3 finaalissa. Okei. Okay. Ja tää oli siis muuten mun ainoa... Joo, mun ainoa LAN-eventti koskaan, ja muutenkaan varmaan eventti. No ainakin LAN-eventti mun mielestä koskaan, missä mä en ollut IGL. Okei.
kuka siellä oli silloin IGL? Nassu. Okei. Okay. Ja se vähän niin kuin johtui siitä, että mä tulin ensin tryout-sopimuksella. Joo. Mä olin liidannut pelkästään Suomi-tiimejä, mitkä ei ollut Suomen parhaita. Mm. Mut joo, kyllä me ehkä Suomi-laneilla kuitenkin playoffeihin päästiin ja näin, mutta tietenkin multa puuttu vähän statusta ja muutenkin ehkä tietyn näköistä respektiä, mitä sit niinku ajan saatossa pysty saada. Mutta tosiaan mä tulin niinku siihen joukkueeseen siinä mielessä, että joo, mä olin ollut, tai ne tiesi, että mä olin ollut niinku liidu niissä jengeissä, missä mä olin pelannut, mutta mä olin sen verran nuori ja niinku inexperienced siinä mielessä, niin me pelattiin silleen, että Nasu oli hetken liidu ja sitten tyyliin just sen eventin jälkeen, itse asiassa sen eventin jälkeen tyyliin melkein heti foldas se jengi, mutta joo, tommonen nippelitieto, että mä en ollut siellä liidu. No sit sun Encoreen siirtyminen, mitä sä päädyit pelaamaan? Siellä oli silloin Disturbed, Reflex, KHR, Xarte, unohdinko mä jonkun en. Niin mitä sä päädyit siihen jengiin mukaan? Eli 2016 ihan lopussa tää ENCE tryout-sopimus ja muutenkin ENCE, niin tää jengi foldas, eli Miikka sai offerin Pentasta ja siinä samassa ne myös Miikka kyseli, että olisiko mulla kiinnostus tulla Pentaan ja mä sitten tietenkin sanoin, että joo, on kiinnostusta. Mut sitten mä pelasin niitten kanssa tyyliin jonkun harkkamatsin ja niillä oli siis, se oli niinku periaatteessa varma, että Miikka menisi sinne, mutta mun spotti siellä ei ollut varma. Okay. Et oli myös muita, ketä niinku ne halusi trialaa ja mä olin just vasta tullut skeneen parilla HLTV-pelin tyyliin. Niin. Ja mun olisi pitänyt lähteä liidaa sitä jengiä englanniksi, plus että mä kyllä läkkäsin aika saatanasti niinku expaa myös liiduna ja muutenkin. Niin se oli aika paljon niinku mulle siinä tilanteessa, mutta mä silti yritin snadisti, mutta mä en ottanut sitä chanssia silleen satasella. Että mä puhuin silloin vissiin Xarten kanssa, jos mä muistan oikein, ja ne tarvitsi pelaajaa, tai ne halusi tehdä niinku sen joukkueen tyylin silleen, että mä olisin ollut siinä joukkueessa, missä oli Reflex, KHR, Xarte, minä ja Disturbed. Mä tiesin, että nämä kaikki on niinku tosi hyviä suomalaisia pelaajia, niinku, niillä on major expaa, niillä on muutenkin niinku paljon enemmän expaa mitä mulla, ylipäätänsä laneista ja lanien voittamisesta Suomessakin. Ja siellä oli niinku varma spotti. Niin sit mä alkoi vähän kuumottelee se, että jos mä ensin Pentaan ois päässyt, että mä olisin vaikka tryoutannut sinne hetken, en ois päässyt, ja sit mä en ois päässyt tähänkään jengiin, niin sit mä olisin periaatteessa taas joutunut Suomi-jengiin, mikä ei ois ehkä just voittanut. Ja sitten se on aika moni suomalainen, jos nyt kysyy, ketkä on vähänkin niinku koittanut kiivetä noita Suomi-juttuja läpi, niin jos sä et pääse siihen ykkösjengiin, niin se on aika sairas duuni, mitä siinä pitää tehdä. Ja vähän tuuri, että sun nimi spotataan. Varsinkin, jos sä oot roolipelaaja, etkä stara. Koska starat yleensä spotataan, niin niillä on niinku hyvät statsit tai sairas aimi. Ja ne sit pääsee yleensä Suomen niinku parhaimpiin jengeihin, mutta varsinkin niinku roolipelaajana, tai no silloin ehkä mun rooli oli vähän enemmän semmonen mixed, koska mä tykkäsin ehkä ajatella itsekin, että mä olin niinku pelasin hyvillä statseilla ja en ehkä niinku niin paljon miettinyt vielä semmosia tietynäköisiä roolijuttuja tai sellaista, että mitä kaikkea pitää tehdä, että haluaa voittaa tai että omat voi pelaa paremmin. Niin. Mä en niinku sitä oikein miettinyt tai niin, se vähän niinku tuli ajan myötä, mutta mä vaan ajattelin siinä hetkessä, että vaikka sit Miikkahan meni Pentaan ja ne pääsi majoreille ja niillä meni niinku hyvin se aika, mikä niillä meni, mutta
se, että mä menin Encoreen, mä voitettiin ehkä vuosi putkeen kaikki Suomi-turnaukset. Mm. Mä en nyt yhtään niinku... Niin tai oikeastaan siinä välissä. Niin periaatteessa... Olin tulossa siihen seuraavaksi, mutta tavallaan... Kauas teitte olla joku 2 vai 3 kuukautta? Encore. Niin. Joo. Eli 2 tai 3 kuukautta siinä oltiin Encoreet, peitettiin orgaa. Ja oli siis tosi jees, että saatiin... Tai haluttiin siis Suomi-orga. Ja sinänsä kävi tuuri, että havu tässä nyt sit ollaan, että tota, niin. Te perustitte se havuorga ja otitte meidät sinne lafkaan ja me voitettiin kaikki suomilanit ja kaikki suomiturnaukset niinku vuosi putkeen. Et ehkä hävittiin joku BO1 niinku peli ennen playoffseja, mutta me voitettiin varmaan 2017 vuonna varmaan 7 Suomilla niin, tai 18, mä en muista nyt miten nämä menee, mutta ja siinä välissä tuli tehty siis pari pelaajamuutostakin, mutta... Niin Sergei hyppäs Tanelin tilalle, eikö niin? Tanelin tilalle, joo, ja Ottoni tuli Refleksin tilalle. Joo, ja olihan se, kyllä mä muistan silloin, nähtiin ekan kerran joku burgeripaikka, se oli keskustassa, ja käytiin juttelemaan jätkien kanssa. Jep. Meillä ei ollut vielä hirveästi, oltiin just laitettu orga pystyyn ja ei ollut oikeastaan muuta kuin suuria lupauksia. Niin, mutta... Tavallaan niin kuin ei, silloin ei ollut vielä niin kuin se budjetit ja kumppanuudet ei ollut niin hallussa, mutta jätkät kyllä ounas kaikki turnaukset, niin se jäi se aika paljon. Niin, mutta siis siinä oli just se, että periaatteessa nyt kun sitä katsoo taaksepäin, että mä oon ihan tyytyväinen siihen tulokseen, mikä silloin tuli tehtyä, vaikka aina vähän turha miettiä, että mitä nyt joskus 5 vuotta sitten tapahtui, mutta periaatteessa omasta mielestä se, että mä niinku periaatteessa kalusin suomiskenen läpi ennen kuin, no siis sen jälkeenhän vielä tuli ensin, missä periaatteessa mun niinku isoin menestys kausi sitten alkoi, mutta ennenkin sitä, niin just se, että periaatteessa ei ollut semmoinen efekti siinä, että mä pelasin niin kuin ensin tryoutilla ja sitten suoraan siitä johonkin EU-jengiin. Ja sitten yhtäkkiä kaikki voisi vaan tyssää kuin seinää. Että periaatteessa siinä just tehtiin vielä yli vuosi duunia sen eteen, että oli niin kuin Suomen paras sillä hetkellä, että olihan silloinkin niinku maailmalla pelaamassa eri pelaajia Suomesta, niin. Siis Allu ja Miikka niinku tosi hyvissä jengeissä, eli niistä olisi ehkä voinut saada siis paremman Suomi-jengin, mutta niillä pelaajia, jotka oli silloin Suomessa, niin meillä oli paras Suomi-jengi. Joo. Mitä sulle tulee mieleen tästä biisistä? Mä tiesin heti. Heti kun sä sanoit sanan Shanghai. Shanghai-reissu 2017. Muistan kuin eilisen. Siitä tuli itse asiassa, tai no, sä taisitkin katsoa sen BTS-matskun, mikä tehtiin, mutta tota... Mitä ajatuksia heräs? Mitä... Se taisi olla... No okei, se Jakarta oli tavallaan niin kuin varmaan eka ulkomailla, niin eikö niin? Mutta sitten toi Shanghai oli eka tommonen tavallaan iso niin kuin järjestäjän eventti. Ja iso turnaus, missä oli hyviä jengejä. Ei oikeastaan... Suoritus olisi voinut olla varmaan parempi. Se oli aika pettymys. Joo. Mutta tota, itsellä on kyllä hauskaa muistaa sieltä, että se oli itsellekin eka ulkomaanreissu tota CS-tiimin kanssa. Siis... Sieltä oli kyllä tosi paljon hyviä muistoja. Ne oli niitä ekoja vuosia, kun sai tuommoista expaa. Mitä oli aina periaatteessa haaveillut. Se mikä siitä puuttuu oli se, että olisi päässyt pelaamaan ne playoffit sinne Stagelle, koska se oli niinku eka iso turnaus, missä oikeasti oli ulkomailla. Että mä en sitä Jakartan turnausta laske kuitenkaan silleen, vaikka sielläkin oli siis Stage ja katsojia katsomus, mutta tää oli niinku oikeasti, siellä oli hyviä joukkueita turnauksessa mukana, iso prize pooli ulkomailla, mihin me oikeasti qualifiattiin netissä. Ja
en mä tiedä, ois vaan oikeesti tarvinnut sen stagel-pelaamisen, mutta se oli kyllä oikeesti tosi nätti ja meillä oli hyvä porukka ja repeiltiin aika paljon. Joo, siellä oli hauskaa kyllä. Hauskoja tapahtumia ja tota, käytiinhän me sitten kattoo se finaalipeli siellä. Ketäs siellä oli? Renegades vastaa Virtus Pro, kun se oli. Oliko se Renegades finaalissa? Mun mielestä ne voitti sen koko homma. Joo. No niin, eli me hävittiin voittajille. Kyllä. Eli kaikki hyvin. Ei oo mikään ylpeilyaihe, mut siis mä en oikeesti muistanut, että ne voitti. Ehkä ne voitti sitä. Kyllä ne mun mielestä voitti. No. Joo. Tuli tosta musiikista muutenkin mieleen, että jatkaa on ollut kyllä ainut. Aina kun mä rupean laulaa jotain, niin ainut pelaaja, joka sanoo, että Lasse, voit sä laulaa? Kaikki muut aina huutaa. Nyt pääkii. No joo. Mä kyllä muistan. Engi aina flamessua turhaa. Totta. Siis oikeesti oman nimi on se, että kaikki salaa vähän tykkäs. Mut sit semmonen... No totta kai. Mä et huvikseen laulaa. Mä oon harjoitellut. Niin. No ei. Pieni kateus, ettei pysty itse laulaa ja sitten... En mä tiedä. On semmoista kiva kuunnella. Otetaan tosta yksi jatkokysymys. Mitä musaa sä kuuntelet? Jos sä vaikka valmistaudut peliin tai onko sulla jotain eri musaa, niin kuin eri juttuja? Itse asiassa nykyään mä kuuntelen... Mä olin just sanomassa, että mä kuuntelen periaatteessa mitä vaan. Mut siis mä oon aika sairas pelaaja siinä mielessä, että... Mä en enää kuuntele yhtään musiikkia, kun mä pelaan. Eli joskus aikoisin mä kuuntelin aina musaa DML. Joskus niinku, jos pelasi jotain hupipelejä, niin siinä taustalla oli niinku hiljaisel joku musiikki. Mutta siis nykyään mä pelaan brutaalin DM semmoista, missä ei kuule footstepsejä. Eli sä kuulet ainoastaan aseen äänet, sun omat aseen äänet. Sä et edes kuule, kun muut ampuu. Sitten mulla ei ole edes musiikkia. Niin mä siinä oikeesti kuulen, mitä ei tapahdu, mutta mulla on vaan headsetti päässä. Ja en mä tiedä, mä en vaan nykyään niinku kuuntele PCL-musaa ja sitten mulla on niinku aamut välillä aika lyhyt, kun siinä nopea käy suihkus tai tekee safkan ja sitten alkaa bräkit. Niin mä niinku kuuntelen tosi harvoin musaa enää, mutta sit kun mä kuuntelen nykyään, niin se on kyllä niinku house-musiikkia. Mut semmoista minimal housea tai jotain niinku... Semmoista jengi niinku... Semmoista letkeet. Niin, semmoista letkeet. Jengi, jotkut niinku vihaa sitä ihan totaalisesti, että niissä ei ole esimerkiksi niinku... droppeja niissä biiseissä aina. Tai ne on vaan semmoista niinku... Tiedätkö, sä meet johonkin vaatekauppaan tyyliin. Joo, kyllä mä tiiän. Se on samanlaista vaan koko ajan, mutta... En mä tiedä, mä jotenkin fiilaan sitä. Ja sitten on tietenkin monta biisiä, mistä mä tykkään, mitkä on vähän enemmän just semmosia, että niissä on niinku hyviä kohtia niissä biiseissä ja tietyn näköinen droppi, mutta mä kuuntelen nykyään semmoista aika paljon. Mut sit mulla on tietyt soittolistat, mitä mä sit aina välillä pistän soimaan ja kuuntelen uusimpia, kaikki uusia biisejä, mitä tulee, mut jotenkin musan kuuntelu jäänyt itselle. Jäänyt itsellä nyt vähän niin kuin arjesta pois, mutta koitan ehkä sitten vähän ottaa sitten takaisin. Joo. No, me ollaan nyt hienossa autossa. Oot sä koskaan omistanut autoa? En ole. En ole koskaan omistanut. Jos sä menisit nyt ostaa auto, niin minkälaisen auton sä luulet, että sä ostaisit? Varmaan Mersu. En mä tiedä. No niin. No jotenkin niin siistä. Totta. tää suomiräppiskene niin, reppaa Mersuja niin paljon. Niin, tuntuu oikeesti, että jokainen ostaa Mersun vaan instana, mut... Siis en mä tiedä siis... Joku niinku...
Siis mä ostasin jonkun helppokäyttöisen. En mä tiedä, tuntuu vaan, että ne maksaa kyllä niin paljon ja niistä pitää maksaa autoveroa sairaasti enemmänkin. Et jos mä ostan auton, niin se tulee todennäköisesti olemaan vain joku helppokäyttöinen automaatti. Siis mä tarkoitan niinku helppokäyttöisellä sitä, että niinku kiva ajettava. Mm. Ei tarvi olla iso. Mulla niinku esimerkiksi just oltiin tuolla Köpiksessä, niin kun Valdella on semmonen niinku farmarimalli just sen takia, että sillä on koira. Mm. Sitten jotenkin tyttöystävä, mutta silleen, että koira on just takakontis, kun menee mihin menee. Ja saattaa olla perhettä tai jotain muuta kyydissä, niin ihan fiksu valinta. Mutta itsellä olisi varmaan semmoinen kaupunkiauto, että vähän snadimpi. En ole nyt ainakaan miettinyt, että lemmikkiä omistaisi tässä, mutta mitä sitten nyt aina tiedä, että voi olla vuoden päästä niin koira sitten mullakin. Mutta kyllä varmaan jollain city-autolla pärjäisi. Saa helposti taskuparkkiin johonkin kadun kulmaan. Koiriin ja lapsiin. Ja niin. Ei mennä siihen keskustelua. Mennään tuohon ensi aikaan. Mitä ensi kanssa, milloin te aloititte? 2018 alkuvuonna, eikö niin? 2018 maaliskuussa. Joo. Joo. Miten ensi? Te löysitte itsenne pitkän grindin jälkeen major-finaaleista. Mitä siinä tapahtui? Ihan alusta. No silleen lyhyesti. No siis ihan aluksi Allu laittoi viestiä siitä, että ensin olisi niinku back ja Suomi linari ja tehtäisiin niinku oikeasti Suomen paras linari. Sitten siinä oli Jere, tai Allu oli puhunut siis jo Jerelle. Ja mä tiesin, että mä olin siis pelannut Jeren kanssa melkein vuoden. Joo. Että mä otin Jeren 5-kore redistä sinne havuun. Ja tiesin, mihin Jere niinku pystyy. Sitten siitä uupui kaksi pelaajaa ja siitä oli ikin kattonut, niinku, mitä me kaikkea pelaajia niinku edes mietittiin silloin. Mä en muistaisi kaikkia, mutta sen mä tiesin, että mä halusin sinne Janin. Et Sami me haluttiin niinku, että Samista me tiedettiin vähän taustaa ja me haluttiin se. Mm. Ja sit Janistu oli snadisti ongelmaa siitä, että se saatiin ulos ja ensin, mutta mä sanoin siinä yhdessä vaiheessa, että jos me halutaan olla Suomen parhaat, meidän on pakko saada Jani. Mä muistan, mä katsoin Janin vodeja. Mä näin, kuin fiksu pelaaja se oli, kuin selfless se oli. Mm. Eli siis pelasi joukkueelle ihan sikana ja sillä oli ihan törkeät statsit niin kuin suomilaneelta. Ja muutenkin vaikutti siis all around niin kuin tosi hyvältä äijältä, semmoiselta hyvältä tiimikaverilta. Mm. Niin mä vaan tiesin, että jos me saadaan Jani, niin meistä tulee oikeasti ihan sairaan hyvä jengi, koska Jani oli yksi ainoa rifle, ketä silloin niin kuin katsoi suomilaneelle, joka oikeasti oli tosi hyvä. Joo. Ja Janihan me sitten sinne saatiin pienen niinku ees takaisin keskustelun jälkeen ja siinä vaiheessa oli konfidenssi katossa, koska mä olin oikeasti sitä mieltä, että meillä oli niinku Suomen paras jengi, mitä silloin sai. Et meillä oli roolitukset aika täydellisesti. Roolituksesta siis niin kuin täydelliset ja periaatteessa ei siinä pitänyt muuta tehdä kuin duunia ja pitkäjänteisyyttä, koska kyllähän meillä oli aika huono se aloitus. Mm. Et hävittiin nettikuolei, hävittiin meidän ekat offit. Mutta sitten yhtäkkiä alkoi vaan loksahtelemaan, mikä on oikeasti joku juttu, mitä jengi ei oikein tajuu, että kun tekee uuden joukkueen ja aloittaa oikeasti nollista, niin jos sun miten mä nyt sanoisin, jos teidän joukkueen niinku haave on olla vaikka top 10 jengi,
niin sitä pitää lähteä rakentamaan niinku oikeasti tosi perusjutuista ja semmoisista jutuista, että teidän on pakko saada niinku tarpeeksi toistoja sisään, että te alatte niinku sitten pitkässä juoksussa voittaa niitä. Mm. Et periaatteessa mä voisin tehdä nyt joukkueen, millä mä tekisin pelkästään semmoisia taktiikoita, mitkä on NS High Risk High Reward, mutta niillä voi helposti voittaa pelin vaikka jotain tosi hyvää joukkueet vastaan. Mm. Mutta sitten kun te käytätte ne taktiikat kerran ja joku katsoo teidän niinku vodin, niin te ette voi pelaa enää yhtään kertaa silleen. Mm. Tai te ette voi niinku enää voittaa tai yllättää yhtään hyvää joukkuetta, joka oikeasti niinku vaikka preppaa 5 minuuttia. Niin periaatteessa se pitää lähteä just siitä, että teidän pitää saada ne perusjutut niin hyvin kuntoon, että vastustajan on tosi vaikea tietää, että ootteko te menossa kummalle saitille, ootteko te feikkaamassa nytte, vai onko tää vaan niinku jotain defaultia, että otatte map-kontrollia haltuun. Sitten kun me saatiin tarpeeksi toistoja ja me saatiin just silleen expaa, milloin se on pelata toistensa kanssa, että me ei tunnettu kuitenkaan toisiin niin hyvin, ja saatiin vähän expaa offeista, niin sitten homma alkoi loksahtelemaan ja sitten alettiin voittaa ja meidän eka chanssi tai semmoinen breakthrough oli siinä, että me päästiin sinne Moskovaan siihen GGB-turnaukseen, mistä pääsi Kölniin, sai spotin. Niin. Niin se me voitettiin ja päästiin Kölniin ja sitten Kölnissä päästiin, ei päästy playoffeihin itse asiassa sittenkään, mutta me voitettiin pari hyvää jengiä, ketkä oli niinku HLTV-rankingseille tosi korkealla. Ja tää boostas meidän rankingseen. Ja me päästiin sit eri turnauksiin ja sit se vähän niinku lähti se koko journey. Ja sit sitten oikeastaan kaikki fanit, tai ei kaikki fanit, mutta sit kun siinä päästiin majoriin, niin sit meidän fanikanta niinku mun mielestä viisinkertaistui, niin ihan törkeästi tuli enemmän faneja. Ja periaatteessa tuli ne fanit siinä vaiheessa, ketkä hyppäs siihen kelkkaan, kun me oltiin niin kuin päästy vasta majoreille. Mm. Et sit oli se tietty määrä faneja, ketkä oli kattonut tämän koko homman. Niin. Jopa siitä lähtien, että missä kaikki pelaajat oli ollut ennen ensin. Niin, kyllä. Tai mitä kaikki oli tehnyt ennen ensin. Mm. Ja siinä kun ensin rakennettiin, että miten nämä nyt pärjää ja periaatteessa seurannut sitä. Mm. Ja sitten tuli tämä periaatteessa isompi määrä faneja vasta siinä vaiheessa, kun meillä oli pientä menestystä. Joo, ja kyllähän mä oon sanonut aina tosta, että... Mutta sitten siinä on periaatteessa, sori mä keskeytän, mutta siinä on vaan semmoinen niinku pieni just se vaikutus kaikkiin, tai eri pelaajiin on erilainen vaikutus. Mutta tässä vaiheessa, kun tuli tämä enemmistö faneja, tai enemmän faneja, niin on myös enemmän provosointia, enemmän vihakommenttia, enemmän myös positiivista kommenttia totta kai. Mutta just se, että sit kun jotkut hyppää kelkkaan vasta siinä vaiheessa, ja sit se oletus on se, että me päästiin majoreille kakkoseksi. Mm. Ja tietenkin sit niinku ehkä just siinä vaiheessa, kun me taisteltiin major playoff-paikoista, tai muutenkin se koko majori, mikä kesti joku kuukauden, kun me oltiin siellä ihan aluis niissä qualifiereissa, niin siinä oli hirveästi niinku uutisia, haastatteluja, niin siinä tuli just sitä niinku enemmän katsojia, mutta just se, että kyllä sitä arvostaa niitä tyyppejä, keneltä on sit saanut viestiä jälkeenpäin. Sori kaikille, kenelle mä en ole vastannut, mutta mä oon kyllä lukenut monen teidän kommentin, niin just niille tyypeille, ketkä on niinku kattonut sitä meininkiä tosi pitkälti. Tai tosi niinku pitkä aika sitten, niin kyllä sitä arvostaa siinä mielessä, että on periaatteessa semmosia day oneja. Ja sit kutsutaan day oneiksi, eli niitä tyypejä, ketkä on kattonut oikeesti pitkä aikaa ja antaa hyvää palautetta, niin niitä kyllä arvostaa isosti.
No aivan varmasti. No sitten toitte huipulla, kävitte, taisitte käydä maailman HLTV-rankings kolmentena vai kakkosena? Kakkosena. Joo. No sit kesällä 2019 sä sait yllättäen potkut ensistä. Jep. Mitä siinä kävi? Siis periaatteessa, kun jälkeenpäin katsoin, mä oon siis ehkä sanonut tämän aikaisemmin. Mm. Mut mä olin aika naivi sille ajatukselle, että mä olisin lähössä. Tietenkin sen takia, että liiduna ja muutenkin siinä tyyppinä, joka vähän niinku kontrolloi monia meidän harkkapäiviä ja ylipäätään sitä overall-tilannetta, niin sitä harvoin miettii, että olisi itse lähössä. Mut sit kun laittaa niinku jotain palasia yhteen sen jälkeen, kun mä siis sain ne uutiset, niin just sitä mä mietin, että mä olin vähän liian naivi silleen, että kaikki asiat, mitä tapahtui, tai ilmapiiriä, tai semmoista tietynnäköistä, mikä tää nyt voisi, miksi mä voisin sitä kutsua, niin kuin tietynnäköistä dynamiikkaa, niin niitä muutoksia, niin olisi pitänyt ehkä, jos olisi ajatellut itse kriittisemmin tai jotenkin silleen, niin olisi voinut tajuta, että se olisi ehkä tapahtumassa. Mutta se, kun mä oon kyllä lukenut semmoista kaiken maailman kommenttia siitä analyysistä, että joo, että en se kyllä siinä niinku, ei sit päässyt eteenpäin tai että niillä niinku oli, että en se niinku päässyt eteenpäin ja niillä oli ne niinku jäi turnauksissa X-sijoitukselle ja että näillä kaikilla olisi ollut joku merkitys. Niin voin kyllä sanoa, että ei. Mitä nyt on jälkeenpäin kuullut ja oikeasti niinku saanut tietyn näköistä informaatioa eri tyypeiltä, ketkä oikeasti tietää asioista, niin tämä oli siis jo pidemmän aikaa. Ja siis jos Miikka olisi ollut mahdollinen aikaisemmin, niin mä olisin varmasti potkittu aikaisemmin. Niin periaatteessa jos asettaa semmoisen jyvän päähän, että kun toi pelaaja tosta aukenee, niin tää äijä lähtee. Niin voit kyllä miettiä siinä vaiheessa, että kuinka vaikeeta se on menestyä tai tulla paremmaksi joukkueeksi, jos periaatteessa jyvä oli jo asetettu, että toi äijä lähtee, niin tälleen jälkeenpäin ajateltu, niin jos sitä jyvää ei olisi oikeasti ollut tai että tämä koko juttu olisi ollut silleen, että me oltaisiin oikeasti pelattu siihen pisteeseen asti, että me oikeasti nähtäisiin, mihin me pystyttiin ilman minkäännäköisiä dynamiikkaongelmia tai minkäännäköistä ajattelua siitä, että kukaan lähtisi, niin mun mielestä ainakin asiat olisi ihan erilailla, koska mä oon ollut itse siinä pisteessä liiduna, että mä oon pelannut joukkueessa, mikä on NS, niin kuin jengi sanoo, niin kuin kuollut joukkue siinä mielessä, että niin kuin joku muutos on tulossa. Niin ei siinä ole semmoista motivaatioa harjoitella, ei siinä ole semmoista motivaatioa, tai tietynlainen motivaatio on ne turnauksissa, että koitetaan nyt vielä tiedätkö, niin kuin saada tämä aikaiseksi, mutta just semmoinen niin kuin kehitys, niin kyllä se loppuu. Et sit siinä vaan pelataan niin kauan, kun ollaan joukkueena, mut sit kun mä tälleen jälkeenpäin ajattelen, niin kyllä mä nyt tiedän, että miksi harjoittelu oli niinkin perseestä, tai miksi tietyt asiat tapahtui, tai miksi motivaatio joillain oli mitä oli, niin kyllä se on helppo ajatella siinä vaiheessa, kun tietää oikeasti, miten asiat meni. Niin. Niin mut me silti näytettiin suuri osa meidän potentiaalia ja siis oltiin ainakin omasta mielestä ihan ansaittu top 5 paikka. No ehdottomasti. Ja en siis todellakaan sano, että nämä kaikki tai että tämä olisi syy kaikkiin meidän sijoituksiin sen
top 2 HLTVn jälkeen, mutta mä vaan sanon, että kyllä se on aika iso vaikutus. Vaikutus varmasti sitten. Munhan sitä on turha kuvitella, koska mä olin se äijä, joka oli siinä shopping-blogilla. Hmm. Että mähän olin itse siinä oletuksessa, että niin kuin vedetään vielä 100 lasis, mutta niin. Näinhän asia ei ollut. No mitä siinä ensin jälkeen, mitä siinä tapahtui? Siinä taisi olla, oliko siinä melkein, missä vaiheessa menit oikeaan? Mitä ensin ja oikean välissä tavallaan tapahtui? Oliko sulla paljon vaihtoehtoja? Mitä nyt voit paljastaa? Kenen kaikkien kanssa keskustelit? Minkälaisia keskusteluita te kävitte ja miten sä päädyit OG:hen? Siis kyllä mulla oli paljon keskustelua, mutta siinä oli mulla niinku ensin jälkeen se niinku isommat kriteerit. No tietenkin ensinnä siinä, että kenen kanssa sitä tulee sitten pelaa. Mm. Mutta myös siinä, että minkälaisessa organisaatiossa pelaa. Minkälainen soppari, niin kuin, ei pelkästään rahallisesti, mutta myös muilta kanteilta. Mm. Ja ehkä myös se, että minkälainen maine sillä organisaatiolla on ja mitä nyt kaikkia muita pikkujuttuja voisi olla. No, siinä oli pari joukkuet, kenen kanssa oli niin kuin, pari joukkuet, kenellä oli niin kuin, kenen kanssa nämä juttelut meni niin kuin vähän vakavemmaksi tai semmoiseksi, että oikeasti ajatteli sitä tilannetta. Mutta yhdessä joukkueessa ainakin oli kysymysmerkki siitä kokoonpanosta. Eli homman nimi oli se, että pitäisi laittaa nimi paperiin, mutta mä en ole varma, kenen kanssa mä tuun pelaa. Mm. Se ei tuntunut siinä tapaa hyvältä, koska siinä voi käydä periaatteessa köyhät, vaikka todennäköisesti sä et tule pelaamaan niin kuin tosi huonojen pelaajien kanssa missään nimessä. Jopa parempien pelaajien kanssa voi olla, mutta silti se fiilis, että sä laitat nimen paperiin, kun sä et tiedä sun joukkuetta, niin se on vähän meh-tilanne. Mutta en mä tiedä, jotenkin OGs. Ne tyypit, kenen kanssa jutteli. Sitten jotenkin, en mä tiedä, oli monta semmoista juttua. Ja sitten lopuksi alkoi tulee tietenkin se fiilis, että haluaa alkaa pelaa. Ja haluaa saada jotain niin kuin aikaiseksi. Mm. Että haluaa vaan aloittaa. No, totta kai. Tuli semmoinen fiilis, että tässä on nyt, että siinä oli se loppuaika ensistä, kun mä tiesin, että mä lähden. Sitten me lähdettiin vielä niille majoreille Berliiniin. Niin, joo. Oli semmoista loppuaikaa, että mä en periaatteessa ollut joukkueessa. Sitten sen jälkeen alkoi vasta ne juttelut, että mihin joukkueeseen sitä menisi. Ja sitten kesti joku loppuvuot, muutama kuukausi. Mm. Niin kyllähän siinä halusi päästä joukkueeseen, ettei se seuraava vuosi ala vielä siinä tilanteessa, että sulle ei ole jengi. Niin, kyllä. Koska siitä yhtäkkiä siinä voi käydä silleen, että no ehkä se NS-haippi, mikä siinä sitten oli, että oli itsellä, että oli sitä saumaa just vähän jutella sitä omaa tilannetta ja omaa joukkoa. Mä halusin niinku alkaa pelaa. Mm. Tietenkin se oli sitten myös se, että OGS oli enemmän se, että mä tiesin, kenen kanssa mä pelaan. Mulla on hyvä organisaatio, tosi hyviä tyyppejä taustalla, kehen luottaa. Hyviä tyyppejä siinä jengissä, kenen kanssa puhu. Hyvä soppari. Siinä sai aika no-brainer, sit, kun kaikki palaset laittoi kohilleen ja oli tietenkin se kutina koko ajan, että haluu alkaa pelaa. Niin silleen se periaatteessa tapahtui, että olisi pari hyvää joukkuet, kenen kanssa puhuu tai organisaatio, kenen kanssa puhuu. Ja olisi voinut käydä niinku paremminkin niissä joukkueissa, mutta nyt pidemmän ajan jälkeen niin olen tosi tyytyväinen, että mä valitsin OG:n ja tulevaisuus näyttää tosi kirkkaalta. Joo, teillähän meni OG:n kanssa, sitten meni aluksi aika hyvinkin pärjästä monissa. No alussa oli se efekti, että pelattiin LANissa, oli niin. Bootcampei ja sitten tuli korona. Niin
periaatteessa snodisti unlucky-tilanne, että mulla on semmoinen fiilis vieläkin, että se linari pärjäs paremmin semmoisessa lani-ilmapiirissä. Mm. Että oli NBK huomattavasti niin kuin kaikkien meidän lanit yhteensä, niin NBK on varmaan ollut silti enemmän laneilla. Mm. Ja sillä on myös kokemus lanien voittamisesta, sillä on kokemus niin kuin, ylipäätänsä vaan niin paljon expaa laneilta. Ja sitten se, että itsekin oli siinä tilanteessa, että oli just kaksi viime majoria menestynyt aika hyvin. Mm. Ja kaikki meriitit silleen, että konfidenssi lanissa oli itselläkin aika korkealla. Mm. Ja sitten oli myös, niin kun meillä oli Mantuu periaatteessa ainoana, joka ei ole pelannut missään hyvässä lanissa, niin plus etenkään sitten niin majoreilla. Mm. Mutta yksi pelaaja, jos on semmoinen, niin se ei nyt iso juttu ole. Niin. No mitä siinä kävi sitten? Te vaihdoitte kaksi pelaajaa. Niin no, vaihdettiin kaksi pelaajaa siis monen kanssa kuukauden jälkeen. Varmaan 15-16, niin muista täydellisesti, mutta tosi pitkään, siis tosi pitkään oltu joukkueena. Kyllä, kyllä. Ja joo, mä vähän tälleen katkon. Niin, niin, ja siis meillähän oli siis siinä, kun alkoi se online-era, online period, niin tota, siinä loppuvuodesta 2020 niin oli joka viikko niin kuin uusi eventti. Mm. Koko ajan turnauksia, koko ajan präkkiä sit turnauksen niin kuin välipäivinä. Mm. Off day siellä sun täällä, et saa yhden päivän hengittää, mutta ihan koko ajan pelattiin. Niin mä muistan, että mehän nähtiin just silloin, hirveä haaste oli saada joku päivä mahtuu johonkin, niin että nähdään, niin jätkä just selitti, että sulla oli tyyli johonkin kuukauteen, niin 2-3 päivää, niin sille ettei ole mitään. Hyvä, että on, oli edes 2 päivää. Niin. Meillä oli siis 2 kuukautta siinä yhdessä vaiheessa silleen, että mulla oli 2 off-dayta tyyliin. Mm. Ja sit se on hyvä, kun on niin kun tiedät, että sä ollut vaikka joku offipäivä tai joku turnaus just loppunut, ja sit sulla on 1 off-day. Niin sä heräät yleensä siinä seuraavan päivänä silleen, että sun on niinku semmonen pieni väsymys. Mm. Just sen takia, että adrenaliini virrannut edellisen päivänä just peruset offit loppu joskus 2 aamuyöstä. Itse asiassa just maanantaina meillä on Astralist vastaan peli, joka alkaa 10 meidän aikaa. Mm. Joka on niinku 4 tuntia sen jälkeen, kun loppuu tyyliin bräkit. Noin ihan muutama tunti sen jälkeen, kun loppuu bräkit normaalisti. Niin tässä pitää taas tottua nyt siihen, että pelaa sitten taas aamuyöllä satalasiskynttää. Mut tuo äskeiseen kysymykseen, niin sitten se off day on just vähän semmonen, että kun on jo valmiiksi semmonen väsymys, niin sitten se off day tuntuu, että se menee vaan sormiin napsauttamalla. Mm. Ja sitten onkin taas duunia sitten tehtävän. Ja kyllähän siitä nauttii. Että kyllä siitä tekemisestä nauttii, niin ei se nyt niin pakkopullaa oo, mutta sitten sanotaan, että on tullut vaikka joku bad beat, että te hävitte jonkun playoff-pelin 14-16, klassinen OG-peli, ja on semmoinen maksimaalinen niin kuin veemäinen fiilis, ja sitten periaatteessa heti seuraavan päivän pitää alkaa fiksaa taas asioita, ja pari kuukautta tolleen putkeen, niin kyllä se sai aika paljon niin kuin, mehui pois niin kuin kropasta ja muutenkin semmoisesta pelimotivaatiosta ja semmoisesta nälästä, mikä on aina ennen ollut. Ja sit kun ennen ollut just laneissa, ja sit just se, että sanotaan, että sä pelaat jossain stagella ja häviit, totta kai se harmittaa ihan sikana, mutta sit se fiilis, että sanotaan, että sulla alkaa vaikka seuraavan viikolla tai 2 viikon päästä seuraava turnaus, sit sulla on taas semmoinen ihan sairas nälkä ja motivaatio, että seuraavan kerran kun pääsen noin stagelle, niin mä haluun niin kuin voittaa ja mä haluun sitä ja tätä ja on semmoinen, sä tiedät sen semmoinen tietty kihelmöinti tai semmoinen fiilis totta kai siihen tekemiseen. Mutta sitten kun sä oot himas pelaat, tuntuu samalta jokainen peli periaatteessa. Se vaan jotenkin niinku semmoinen tietty nälkä ja tietty semmoinen motivaatio puuttuu. Mutta sitten sitä pitää vaan jotenkin ruokkia.
että sä jaksat taistella ihan sikana. Mm. Mutta mä nyt ehkä vähän menin tosta aiheesta ohi. Ei se mitään. Jos sä heitit jonkun jatkokyssärin. Niin no mä... siis tavallaan NBK ja Issaa. Ai niin jo. Jäi pois joukkueesta. Joo. Oliks nyt mä voin. Oliks niihin syitä mitä? Joo. Tavallaan pystyt avaamaan tai halut avata. Eli siis me vaihdettiin kaksi pelaajaa ja siis tää tilanne oli siis me pelattiin tosi pitkään yhdessä ja me pelattiin tosi paljon yhdessä, et vaikka mä olin ensinkin kanssa about saman verran joukkueena. Mm. Ehkä vähän enemmän, koska mä pelasin myös ne majorit sit lopuksi. Mutta just silleen about saman verran oltiin oltu, mutta mun mielestä OG:n kanssa tuntui siltä, että me pelattiin kaksi kertaa enemmän. Ja se varmaan onkin ihan totta, koska kyllä me ensinkin kanssa reissattiin paljon, mutta se, että sä käyt laneilla, niin turnausaikataulu on yleensä, siinä on edes muutama päivä tai ellei jopa vajaa viikko yleensä aina välissä, koska pelaajat on pakko lentää paikasta A paikkaan B. Niin, kyllä, kyllä. Kun netissä voi alkaa se eventti seuraavan päivän, niin sitten tuntui vaan siltä, että kun niinku reissasi ja tuli himaa, niin sitten oli pakko periaatteessa ottaa niinku yksi välipäivä. Mm. Sitten me ehkä präkättiin taas, sitten me lennettiin uuteen eventtiin. Mutta OG:n kanssa oli silleen, että pelattiin eventti, hävittiin. Jos seuraava eventti alkoi, niin sitten ei siinä ollut mitään välipäiviä. Niin. Ja jos siinä oli niinku yksi välipäivä ja sitten alkaa eventti, niin sitten siinä välipäivänä on ainoa mahdollisuus fiksata ne ongelmat, mitä siinä aikaisemmassa eventissä tapahtui. Niin sitten oli vaan pakko jatkaa pelaamista. Niin. Ja tuntui siltä, että pelattiin enemmän. Ja periaatteessa, sitten kun mä lopuksi aloin miettiä, mietittiin coachin kanssa, niin me niinku oltiin ihan jokaisessa kaudatas, mitä me pelattiin. Joka ikinen reaktio, mitä sä voit miettiä sun päässä, mitä pelissä tapahtuu. Mm. Ja täällä mä siis tarkoitan sitä, että mä voin ottaa ihan minkä vaan esimerkin, ihan mistä vaan mapista, ja mä lupaan sulle, että me ollaan puhuttu se. Mm. Mitä meidän kannattaisi tehdä tässä tilanteessa, jos meillä on yksi savu? Mitä meidän kannattaisi tehdä tässä tilanteessa, jos meillä ei ole mitään kamaa? Mitä meidän kannattaisi tehdä tässä, tiedätkö, niinku naurettavimmistakin asioista? Siinä vaiheessa alkaa vaan miettiä sen, että voi jo hyvällä konfidenssellä sanoa, että me oltiin oikeasti pelattu aika limittiin, mitä niinku pystyy pelata siinä online-aikana, koska sit sä et voi tietää, että milloin tää lani, nää niinku lanit tulee takas niin. Tai covid loppuu, niin siinä niinku me yleensä aina niinku käytiin samoja ongelmia läpi, samoja virheitä läpi, koska me oltiin niin kauan oltu joukkueen, että me oltiin niinku puhuttu monesta asiasta. Sitten se alkoi olemaan niinku lopuksi sitä, että monesti mä olin silleen, että koitetaan nyt muistaa, että me ollaan puhuttu tässä tilanteessa, että taas kävi taas näin ja muistakaa, että tehdä tolleen taas. Ja totta kai itsekin välillä unohteli asioita, kun oli niin paljon, mitä piti muistaa. Mutta oli hyvä, niin kuin iso konfidenssi siinä, että ei jäänyt hampaankoloon mitään, että jos me oltaisiin niin kuin hetki vielä präkätty, niin me oltaisiin voitu pelaa paremmin seuraavassa eventissä. Mulla ei ehkä ollut enää se fiilis, että periaatteessa ainoa fiilis, mikä siinä oli se, että mä vaan toivoisin, että lanit tulisi takas. Että sit se voisi herättää tietyn näköistä kipinää. Me voitaisiin menestyä paremmin tietyllä tavalla, koska meillä on asiat niin kondiksessa, niin kuin tolleen reaktiot sun muut, että sit kun lanit tulisi takaisin, olisi 5% enemmän fokusta tai just sitä konfidenssia siinä meiningissä, niin et jotain voisi tapahtua, että me oltaisiin niin kuin top 5 jengi tai jotain. Mutta sit me ajateltiin siinä lopussa, että me annetaan nyt vielä yksi turnaus mahdollisuutta, joka oli siis tää Pro-League. Mut sit siinä kävi eri asioita, tai tuli niinku se teki sen ratkaisun vaan helpoksi, että tuli vaan me juteltiin ja selvisi, että meillä ei oo niinku luottoa enää. Luotto niinku tiettyjen pelaajien välillä plus se, missä pisteessä joukkue oli, niin se oli vaan helpompi niinku tehdä se ratkaisu heti. Et siinähän aluksi niinku
NBK penkitettiin ja me pelattiin Issan kanssa vielä yksi turnaus. Ja Niko tuli sitten meille stand-iniksi siihen turnaukseen. Niin. Se oli vaan helpompi tehdä se ratkaisu, koska me tiedettiin jo, että sen eventin jälkeen se jengi olisi niinku aika satavarmuudella paketissa niiden juttujen jälkeen, mitä me juteltiin. No sitten me pelattiin vielä se turnaus ja tultiin siihen lopputulokseen, että meidän on parempi vaihtaa kaksi pelaajaa. Mutta jos me ei oltaisi niinku juteltu ennen sitä turnausta tai ei olisi tullut semmoista vibaa, että tämä homma on paketissa, niin todennäköisesti me oltaisiin pelattu vielä Nathanin kanssa turnaus ja Issan kanssa turnaus ja sen jälkeen tehty päätös. Mutta periaatteessa siihen tulisi nari turhautuminen, kun me puhuttiin just bootcampista ja muista asioista, niin sitten tuli semmoinen fiilis, että tässä ei ole mitään järkeä enää bootcampää, koska me tullaan vaihtaa tämä jengi. Niin. Tai niin kuin, että mieluummin me tullaan vaihtaa tämä jengi ja pidetään bootcampi ASAP sillä uudelle jengille. Ja oli tietenkin myös ongelmia siinä bootcampin aikaansaannissa, että oli tietenkin eri mielipiteet ja mä olin itse avoin siellä bootcampille pidemmän aikaa, mutta mä ymmärsin tiettyjen niinku näkökulmat ja Issal oli niinku sit kun meillä periaatteessa oli mahdollisuus, niin oli Issal ongelmia sen matkustamisen kanssa. Että vaikka oli semmoinen fiilis, kun soitti vaikka johonkin suurlähetystöön, että ei pitäisi olla ongelmaa, mutta sitten käytännössä siinä olikin isompia ongelmia. Niin, okay. Ja sitten päivämäärät vaihteli ja niin, no, okay. Noita nyt turha jossitella, ja koska me siis vaihdettiin nämä pelaajat ja aloitettiin periaatteessa niinku alusta, ei ihan nollista kuitenkaan, että meillä on kolme core-pelaajaa joukkueessa. Mutta me pitkään mietittiin ja pidettiin niinku ns. Avoimia tryoutteja, koska jengi katsoi meidän palvelimia, että kenen kanssa me pelattiin ja jotkut tyypit ihan avoimesti tyyliin. Kun Styko jossain HLTV Confirmedissa. Mä en oikeasti tiedä miksi, mutta jotenkin se niinku lesoili sillä, että se sai tietää, kenen kanssa me präkättiin tai jotain. Mä vaan mietin, että tai jotenkin vähän turha juttu, että jos pitää kertoa, että kenen kanssa me präkätään silleen, että yleensä jengi on aika respectful tommosien juttujen puolesta, mutta jotenkin se, niitä vaan liikattiin suuntaan ja toiseen ja sitten me trialattiin jotain pelaajia ja me tahalteen trollailtiin silleen, että me käytettiin, tai se meidän pelaaja, joka sinne tuli trialaan, niin käytti samoin nikkejä. Mikä on ollut jollain toisella pelaajalla, vaikka se ei todellakaan ollut se pelaaja. Niin, okay. Sitten jengi veteli johtopäätöksiä, että se on nyt pakko olla toi, että se pelasi sillä crosshairilla, vaikka se vaan trollaili tyyliin. Okay. Mutta me pidettiin paljon tryoutteja, muutama eri pelaaja niin kuin vakavemmin, ja mä oon tosi tyytyväinen, että me päädyttiin Flamesiin. No joo, mäkin sunkaan aina välillä juttelin ja sä sanoitkin, että siinä on ollut tavallaan, että se oli työläs se prosessi löytää ne sopivat kaksi pelaajaa. Niin oliko teillä monta niin kuin vakavaa vaihtoehtoa, vaikka se viimeisen niin kuin Flamesin vaihtoehdoksi? Oli meillä yksi vakava vaihtoehto. Kuka se oli? Mishu. Joo. Ja sitten me trialittiin vielä yhtä pelaajaa, mutta niin kuin, siis enemmän, mutta Mishus oli tietenkin se no-brainer, se, että sillä ei ollut soppari. Niin. Se on niin kuin, tosi hyvä organisaatiolle näin, mutta me mietittiin paljon sitä tilannetta ja se Flamesi on vaan niinku, se on niinku, mä näen siinä tosi paljon tosi hyviä juttuja niin kuin nykyajan kynäripelaajassa. Että uusi sukupolvi, niin kuin, en mä tiedä, se on niin kuin all around tosi hyvä pelaaja.
se on tosi hyvä tyyppi, sillä on hyvä kommunikaatio. Periaatteessa aika yllättynyt siitä, kuin todella hyvä pelaaja se sitten loppujen lopuksi onkin. Ja niin kuin mä sanoin, mä oon tosi tyytyväinen siitä, että me päädyttiin siihen. Ja Niko tälleen toisena on, oli myös aika no-brainer, koska se tuo semmoista varmuutta siihen peliin. Se on roolipelaaja siinä mielessä, että häntä ei kiinnosta. Sitä ei kiinnosta, missä se pelaa. Sitä ei kiinnosta, millä aseilla se pelaa. Se muistaa kaiken, mitä mä sille sanon. Tai mitä coachi sille sanoo, mitä kukaan sille sanoo. Se muistaa. Niin, siis en mä tiedä. Se on todella hyvä tiimipelaaja. Ja silläkin on todella hyvä kommunikaatio. Niin mun mielestä meillä boostaantuu aika moni juttu. Kun myös boostaantui meidän kaikkien korepelaajien ns. Semmonen nälkä sen takia, koska oltiin kuitenkin oltu kauan joukkueen, niin kuin mä sanoin, ja välillä semmonen uusi veri tai uudet semmoset sydämit on niinku hyväksi ja välttämättömiä ehkä. Niin. Et kyllä mä siitäkin ajattelin, niinku, että mikä on parasta ja että mitä tässä nyt sitten tekisi ja kaikkea tuommoista. Mutta niin kuin mä sanoin, että OGL on hyviä tyyppejä taustalla. Kasper on tosi hyvä ja niinku sen kanssa on tosi hyvä puhua. Teidän valmentaja. Niin, ja valmentaja. Ja teki ehkä nämä asiat tai kaikki päätökset helpommaksi. Et niin kuin mä sanoin, niin monesta asiasta oikeasti puhuttiin niinku monta viikkoa. Et me aloitettiin puhua siitä asiasta, sitten me ajateltiin, että no tässä nyt meni 2-3 tuntia. Et ehkä niinku annetaan näiden asioiden vähän niinku elää ja puhua sitten myöhemmin, että minkälainen fiilis on. Et me ei ikinä puhuttu siinä mielessä, että joo, että nyt on pakko tehdä joku asia 100%. Vaan vähän niin kuin taklailtiin molempiin suuntiin. Ja sitten myös me nähtiin, että joku oli tosi paljon sitä mieltä, että jotain, että näin on pakko tapahtua. Niin sitten me koitettiin antaa semmoista vastapalloa siihen, että no mitä jos toi ja mitä jos toi. Sillä, että laitetaan takas kivet taskuun ja mietitään, niin kuin muistetaan kuitenkin realiteetit. Mut sitten kun se tietty aika on palloiltu samasta asiasta tai samantyyppisiä asioita tapahtuu turnauksissa, niin sit sitä on helpompi niinku sit päästä johtopäätökseen. Et ei niinku ei ryysitty siihen päätökseen. Niin, että piti päättää tämä video kuitenkin positiivisiin merkkeihin. Ja voin ottaa joskus uusiksi. Ei ole pakko ottaa kameraat kyllä sillä. Mutta piti vaan kuitenkin sanoa se, että tässä nyt mietittiin just vähän ensin juttui, vähän just noita, että mitä olisi voinut tapahtua uran aikana ja mitä tapahtui ja sitten mitä OGS nyt tapahtui. Mutta periaatteessa nykypäivää ja nykyhetkeä vähän positiivisempia juttuja. Niin kuin mä sanoin, että me koitetaan, tai todennäköisesti siis päästään bootcampään yhdessä hetken päästä uudestaan. Se olisi tosi hyvä juttu, varsinkin jos siihen saisi jonkun turnauksen ohelle. Tuntuu siltä, että pelataan hyvin yhdessä, kun ollaan niin kuin samassa ilmapiirissä. Ja harkat tuntuu ehkä enemmän produktiivisemmilta myös. Koska sitten kun tulee semmosia pieniä taukoja, voi vähän niin kuin ottaa tatsia toiseen sillä, että puhuu vaikka tietyistä tilanteista paremmin. Netissä on aina vähän vaikeampi, mutta totta kai me pystytään siihenkin. Ja niin kuin mä sanoin, että finaalipaikkoja me saatiin tuolla vanhalla linarilla, että oli VP:t vastaan finaali, oli Fase vastaan finaali. Molemmissa turnauksissa me tyyliin voitettiin se sama joukkue aikaisemmin siinä turnauksessa, en muista New Yorkissa kyllä, mutta ainakin Flashpointissa. Ja hävittiin finaali. Niin on ollut saumoi, mutta ei ole tietenkään tyytynyt siihen hopeeseen, että on tullut aina vähän semmoinen fiilis, että
että onko tällä duunilla ollut merkitystä. Mutta kyllä se jotain vaatii, että sinne finaaliin on päästy. Että jos tässä nyt istuisi ja me ei oltaisi OGL päästy edes finaaleihin tai ylipäätänsä HLTV-listoille mihinkään, niin kyllä se vähän harmittaisi. On kuitenkin semmoinen fiilis, että jotain sai aikaiseksi. Mutta nyt on vähän se fiilis, että et tietenkin, että kaksi pelaajaa kun vaihtui, niin duunihan tässä pitää tehdä, että rooleja on vaihtunut paljon eri kartoissa ja nyt on tullut just uutta karttaa sisään ja odotukset on korkealla. Et koitetaan päästä siihen samaan, missä me oltiin, että duunia tehdään ja olisihan kiva päästä samoin tuloksiin pienemmällä duunilla jopa, pienemmässä ajassa. Totta kai tässä nyt niinku vähän häämöttää jo toi kesän players break. Ei ehkä vielä kuitenkaan, mutta kuitenkin silleen, että tulee semmoinen vajaa kuukauden tauko kohta peleistä. Ei ole ehkä paras juttu silleen meidän kantilta, että meillä on kuitenkin suht uusi jengi. Niin. Et ei silleen haluaisi ottaa hirveän pitkiä taukoja, mutta pitää kuitenkin muistaa se, että jotkut saattaa ajatella eri lailla kuin toiset. Hmm. Jotkut tarvii enemmän sitä breikkiä. Kyllä mäkin tarviin jossain määrin breikkiä. Mutta toivotaan, että päästään finaaleihin tälläkin jengillä ja että tällä kertaa klaarattaisiin ne finaalit. Aloitetaan nyt siitä, että päästään edes finaaliin, koska se olisi jo niin kuin iso juttu aloittaa tämä jengi, että oltaisiin heti vaikka jossain finus. Niin onhan tossa nyt totta kai kaikki on taas eri lailla. Paljon kokemusta aikaisemmista niin kuin turnauksista, tiimeistä. Niin. Ja tavallaan kyllä mä väitän, että se on nyt taas astetta helpompaa, niin. se tietyn tason niin kuin saavuttaminen. Niin. Perus pitäisi tässä kiitellä taas, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, tuossa puhuin vähän faneista, mutta tietenkin niillekin faneille, että mä puhuin vähän niin kuin ensifaneista aikaisemmin. Mutta kaikille OG-faneille tai ylipäätänsä ehkä ihmisille, ketkä seuraa mua, ei siinä mielessä tarvii fanittaa tai mitään, mutta seurannut vähän. Paljon faneja. Niin, mutta seurannut, että mitä mulla on mennyt tai mitä meidän pelit on mennyt, niin propsit siitä ja ihan Jeesus, katsotte jatkossakin. Ja varmaan mielenkiinto on tietenkin paljon, kun on uusi jengi ja on uusia naamoja. On enemmän nuorta verta, niin että mihin kaikki pystyy, mihin tämä joukkue pystyy. Mutta mullakin on itse asiassa paljonkin odotuksia ja just semmoista, että sitä aina kun menee nukkuun tai aina kun miettii uutta turnausta vähän silleen, että kun on niin vähän kokemus tästäkin linarista, niin että tulee semmoisia hyviä fiiliksiä, että miten me reagoidaan, jos me voitettaisiin tai kaikkea tommoista kivaa, mitä miettii. Ei siinä, että moni teistä on laittanut viestiä. Olen ollut vähän vaisummalla jalalla nyt liikenteessä niin kuin vastailun kannalta. Mutta voin kyllä sanoa, että monen teidän viestit on lukenut ja on piristänyt päivää. Ja on sitten tietenkin semmoista vähän raffimpaa tekstiä. Mutta niin kyllä mä niitäkin luen välillä ja silleen, välillä mietinkin, totta kai selvät trollit tai selvät vihapostaukset, niin koitan filteroida pois, mutta semmoista enemmän just semmoista, että mihin voi vähän taklata, että pistää miettiä ehkä tai jotain vastaavaa, niin on, kyllä arvostaa niitäkin, koska siinkin tarvii tietyn näköisen commitmentin, että jaksaa antaa tietyn näköistä palautetta siinä niin kuin kuvassa, että jotain voisi parantaa tai jotain voisi muuttaa tai mistä asiasta se nyt olisikaan sitten. Niin. Mut kyllä arvostaa kaikki näitä tyyppejä, jotka laittaa viestiä ja ei siinä. Hei, ihan loistavaa kun pääsit. Jätkänkään aina hauskaa. Kyllä. 2017. Musta on ollut hauskaa, että meidän tavallaan yhteys ja välit on aina säilynyt ja ollaan laiteltu viestiä suuntaan toiseen. Ja ollut kiva, kun jätkää haipannut tai laittanut mullekin viestiä, että kun havun joukkoja on pärjännyt. No ihan. Tosi hyvä juttu.
Ja siis ei. Niin. Ja pakko siis sanoa, että propsit äijälle, koska mä oon ollut siinä havussa, kun havu perustettiin, mutta mä oon ollut semmoinen fiilis, että havu on jäänyt vähän varjoa Suomessa sen ensibuumin takia, mutta mä toivon nyt, että ottais vähän tuulta alle tää uusi jengi. Että harmittaahan tietenkin toi Flashpoint, mä seurasin kaikkia niitä pelejä, mut kyllä te kaikkien pelaajien pitää muistaa se, että jos ne tekee duunia samalla mitä ne nyt tekee ja saa tuon saman mahdollisuuden, niin mä lupaan sulle, että ne kyllä klaaraa ensi kerralla. Että havu on nytkin tyyliin, missä ne on, HLTV top 15. Varmaan 17. 14 kävi, mutta nyt on 17. Okei. Niin, ihan törkeä hyvät saumat niinku top 13, 12. Et samalla lailla vaan ja toivottavasti, tai nythän se on jo se Suomi-hengi, ketä meitsi ainakin fanittaa ja kaikki Suomi-fanit fanittaa, mutta mä toivon, että saatte semmosen yhden hyvän runin ja saadaan teistä semmonen new big thing. Toivotaan. Kiitos. Ei mitään. Otetaan tupla. Tupla nyrkit. Noniin, siinä oli jakso numero 2. Olipa mielenkiintoinen vieras. Oli kiva jutella Aleksin kanssa pitkästä aikaa. Käykää te tutustumassa Rintajoopin autoliikkeen valikoimaan netissä ja myymälöissä. Me nähdään seuraavassa jaksossa.